Joo, tässä taas. Tässä oli uusi tutkimus tehty ja tässä katsottiin ihmisten perusterveyttä ja miten ylipaino vaikuttaa asiaan. Lihavien terveydenhuolto aiheuttaa kolmanneksen enemmän kuluja. Eli ei nyt mikään hauska tilanne sinänsä, että kun tässä huomioitiin, miten ikä ja sukupuoli ja muut vastaavat tekijät vaikuttaa, että suorat terveydenhuollon kustannukset on 36% suuremmat kuin verrokkiryhmät ja tähän kuuluvat terveydenhuollon käyttökustannukset on 27% suuremmat. Ja sitten nämä reseptilääkkeiden kustannukset on lihavilla henkilöillä 67% suuremmat kuin verrokkiryhmällä. Ja lääkekuluthan on tässä kuin diabetes, verenpaine, astma ja kolesterolilääkkeet ja muita vastaavat. Eli ei mikään hauska tilanne. Lihavuus, no ei se vaan tapa, se aiheuttaa yhteiskunnalle hemmetinmoisia kustannuksia. Tämähän ei ole todellakaan hauska tilanne tässä vaiheessa, kun jos lihavien kustannukset, niin kuin tässä arvioitiin, no keskiarvo näiden tutkimuksissa, 2600 euroa päälle vuodessa, ja vastaavat kustannukset normaali- ja ylipainoisten ryhmässä olisi se vajaa 1800 euroa, tai noin 1800 euroa. Eli läski maksaa paljon. Eli tämä ei ole kovinkaan hauska tilanne. Tässähän on jotain, että enemmän tarvittaisiin nyt resursseja, no, lihavuuden hoitoa ja muita vastaavaa, mutta no, mistä sitä rahaa saataisiin? Nytkin otetaan hemmetisti velkaa ja muita vastaavaa. Ja yrität sä saada ihmiset niin kuin huolehtimaan painosta? Miten? Niin kuin tämä on oikeasti kysymys. Suomessa ei kunnolla saada ihmisiä lopettamaan tupakointia tai alkoholin juomista. Kyllä sitä yritetään, mutta se on enemmänkin ihmisestä kiinni. Ja tässä on joidenkin mukaan, tässä oli, että ihmiset, niin kuin, se on vähän sellainen, minkälainen mieleen kohdistuva juttu, että heitä pitäisi auttaa, että jollain tavalla, no, mikäs tässä, että lihavuus, niin kuin, no perustyyt, on vähän niin kuin jossain muussa, että ei pitäisi niin paljon syyllistää lihavia sinänsä, että lihavuus ei ole ihmisen oma valinta, sanoo tässä niin kuin professori ylilääkäri Kirsi Pietiläinen, ainakin näin väittää sinänsä. Mielenkiintoinen näkemys sinänsä. Jostain syystä, no, yleensä niin kuin mäkin olen katsonut jotain arvioita, niin tämähän on yleensä joku trauma, joka on saanut tämän ihmisen tekemään, että ruoasta haetaan lohtua tai muuta vastaavaa, tai sille lääkitään jotain niin sanotusti. Ei mikään hyvä lääke, ja siitä on nyt tullut seurauksia sinänsä. Eli tässä on tilanne. Meidän terveydenhuolto jo nyt natisee liitoksistaan, koska vanhusten määrä kasvaa. Ja sitten lihavuus tähän vielä päälle, niin se rasittaa sitä entisestä. Ja mä muistaakseni mä puhun, että kun lihavat välittää, että läskiviha esiintyy. Niin, mistäköhän syystä? Mä tein siitäkin juttua sinänsä. Lihavat maksaa yhteiskunnalle hemmetisti. Ja olisihan tässä, että tässähän olisi se, että yritetään estää sitä, että enemmän tukea ja resursseja. Niin, mäkin olen nähnyt muutamia lapsia. Jotka kun on, ne on ylipainoisia aika reilusti. Itse asiassa mun tekee pahaa edes katsoa sitä siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa haluaisin selvittää, mitä hemmettiin niiden vanhemmat oikeasti tekee. Ja no, sitten näet vanhemmat, niin ymmärrät. Ei nyt välttämättä mikään hyvä tilanne. Tämä on yksi ongelma, mitä yhteiskunnilla on nyt ratkaistava. Lisää resursseja tarvittaisiin lihavuuden ehkäisyyn ja hoitoon. Joo, mutta mitkä ne ehkäisykeinot ja hoitokeinot oikeasti olisi? Yritetäänkö pakottaa ihmisiä siihen? No, kyllähän sitä yritetään aina. Yritetään rahalla ja muillakin vastaavasti verottamalla saada niin kuin lopettamaan tupakan polttoa tai muita vastaavaa. Ja onhan sokeriveroa yritetty. Mitä tapahtuu? Ihmiset vaan ostaa edelleen niitä sokeroituja tuotteita ja muita ja jättää terveelliset hyllyyn, koska ei ole varaa muuhun. Niin. Tällaisia on ihmiset oikeasti. No. Enkä mä nyt odota, että tämä millään tavalla ratkeaa tässä vaiheessa. Luultavasti siinä vaiheessa, kun ruoka käy niin kalliiksi, että ei oikeasti ihmiset pysty siinä sitten ostamaan sitä niin kauheasti. Joskin nykyaikana epäilen sitä, koska tehotuotanto ja muita vastaava. Kyllä ne ihmiset sen suklaansa ja muut löytää sinänsä. Sitä ei tarvitse epäillä. Jotain tarvitsisi tehdä,
Ja yleisemmin, niin kuin tästä lihavuuden ennaltaehkäisyä ja muuta, jos kai terapiaa ja muita vastaavaa, siellä on joku ongelma, jonka takia syödään näin paljon. Tai käytetään huumeita tai tupakoidaan hemmetisti. Tämä on hemmetimoinen ongelma ja on yksi niistä, joka kaataa luultavasti terveydenhuoltojärjestelmää entistä enemmän. Sitten vaan joudutaan päättämään, ketkä uhrataan sinänsä. Ja tässä tapauksessa vanhukset ja muut on pistetty uhripenkille sinänsä. Ei lihavia vielä, koska ehkä niitä on niin paljon, ettei se tule ongelmaksi. Onhan vanhuksiakin, mutta ne ei aiheuta ehkä niin paljon ongelmia tässä vaiheessa. Mä odotan kyllä sitä, että mitä tapahtuu silloin, kun talous oikeasti heittää nuri, eikä meillä ole varaa niin kuin korvata sinänsä. No, siinä vaiheessa ruvetaan katsomaan, että niin, mistä me karsitaan. No, katsotaan nyt, onko se lihavien hoito ja muu vastaava sinänsä, vai eikä siihen saataisi rahaa siihen ennaltaehkäisyyn ja muita vastaavaa. Mutta ongelmahan on siinä, että raha ei välttämättä auta. Se muutoksen pitää lähteä sitä ihmisestä itsestä. Ja no, sehän onkin se hemmetin vaikea tilanne siinä vaiheessa. Tässä kaikki. Jatko.